Ja hetken kuluttua tuo linjapäätä pysäkki Kampin linja-autoterminaaliin. Kiitoksia tästä matkasta ja tervetuloa uudelleen Onnibussin vuoroille. Muistakaa ottaa nuo kaikki henkilökohtaiset tavarat matkaan autosta poistuessa. Ja kun tuonne terminaaliin saavutaan ja tullaan autosta, niin mennään saman tienissä edessä olevista lasiovista sinne odotustilaan. Jos on matkatavaroita tuolla taustatilassa, niin tuodaan sitten erikseen perästä. Tämä sen takia, että tuo laiturialue on liikennealue, että sillä liikkuu noita linja-autoja jatkuvasti. Oman turvallisuudenkin takia sieltä on hyvä poistua saman tien. Muuten toivottelen oikein mukavaa torstaipäivän jatkoa. Yes. Okay. Yes, your left side, yes, and on the left side. Square, so go straight. And straight, so keep on the railway station. 5 minutes.